Karviin. Erittäin hyvin löytyy Josku Heinonen ja sen jälkeen Thomas hyökkäyspään levypallo työntää etukentälle ja pilli soi. Onko EU-virhe? Eli pelattiinko siinä palloa vai pyrittiinkö vain katkaisemaan tuo puolinopea hyökkäys? Kyllä, EU-virhe. Justus Kilpiselle EU-virhe ja olen kyllä taipuvainen olemaan samaa mieltä tuon tuomion kanssa. Kyllä siinä lähtökohtainen tarkoitus oli se, että hyökkäys poikki. Urabasket vaihtaa. Jay Wishe ja Treshawn Fletcher kentälle. Nyt siellä on kapteeni Salberi ja joukkueen 4 ulkomaalaispelaajaa. Pyrintö tarkistetaan vielä videolta. Ja tuomio on selkeä. Sami Toiviainen toista mieltä. Ja